Tuli taas lunta ja vettä ja räntää sellaiseen tahtiin, ettei ole vähän aikaa nähnyt. Oli törkein kylmä, näpit aivan jäässä, aivan määrät vaatteet. Sekuntiikaan vaihtaa, se oli aivan mahtava. Hieno päätös reissulle. Nyt on taas yhden Lappivaelluksen aatto edessä ja ajattelin ottaa pikakatsaus tähän kamamäärään, mikä tänne tulee mukaan. Siinä on mun ruuat, kuivattua jauhelihaa, tuolla on noita patapusseja, mitä mä jatkan makaroneilla ja kalaruille oma pussi, lämminkuppeja, pikaruokaa ja tuolta löytyy sitten erilaisia energiapatukoita kaikkien raskaampien päivien varalle. Sitten on tietysti puuroa tosi paljon, kiisseleitä ja näkkäriä ja siinä on 7 kiloa ruokaa vähän päälle. Ruoan lisäksi tulee mukaan sitten kalastustarvikkeita. Sitten tuolla putkessa on 2 perhovapaa ja tietysti rinkka pitää olla. Ja rinkapainoksi tulee 27 kiloa plus noin kamerat ja kalastusvälineet, että vähän päälle 30 kiloa taas tulee olemaan. Että tarkoitus on 100 kilsaa kävellä ja rinkan kanssa ja plus kaikki muut sitten kalastukset. Että katsotaan miten nyt sitten Jäppisen pojan käy tällä kertaa. Matkustelu avautuu. Kyllä, toivottavasti. Aivan. Kiitos. Nyt ollaan päästy pelipaikoille. Sain Skoganvaren isännältä pientä maksua vastaan kyydin tänne. 7 vuoden tauon jälkeen on virppa mukana, niin kokeillaan toimisiko tässä ensimmäisen heiton sääntö. Ei tepsinyt. Kokeillaan toimisiko toisen heiton sääntö. Hauki. Nyt ei jaksa tässä, mennään tonne oikealle Tunturijärville. Viikon matka jatkuu. Tuolla on tommonen pikku nyppylä. Ei muuta kuin sinne suuntaan. Pieni aamuraportin aika.
Meni eilinen vähän munilleen, kun rupesi satamaan. Ja no se nyt ei ollut paha ongelma, mutta toi alaselkä tuntui kyllä kipeytyvän jostain syystä eilen tosi paljon. Ja nyt on kyllä tosi tiukat paikat. Saa nähdä miten se selkä kestää, että pitää varmaan muuttaa suunnitelmia aika rajusti. Eilen oli ihan mukava kävellä, oli kivat maisemat, tai ne mitkä näki, että vähän turha pilvistä oli. Sade tuli onneksi vasta ihan 10 aikaa, mutta ehti siinä kastua kuitenkin ihan täysin. No, tänään katsotaan vielä vähän aikaa pitäisi kävellä, että pääsisi edes jonnekin semmoiseen paikkaan, missä voisi kuvitella kalastavansa. Joo, ei muuta kuin puuron keittoa sitten. Jees, tullut tänne, tai päässyt tänne kiven taakse elämään piiloon. Aamulla luulin, että reissu on ohi, oli niin pirun kipeä alaselkä. Mut kyllä se tossa kun rypi tuolla, niin on onneksi vetreentynyt. Tosi raskasta on ollut, mutta aivan loistava kävelysää on, kun on sen verran tuulta, että ei tule liikaa hikin. Täyttää tosta vielä pari valokuvaa ennen kuin lähtee kömpimään tonne eteenpäin. Iltaraportin aika. Tänään tuli käveltyä taas ihan hyvä siivu. Matkalla ei oikeastaan tullut kalastettua yhtään. Selkä tuntui onneksi vähän paremmalta tänään. Se tuossa kävelessä vähän vetreytyi, mutta kun pääsi tänne paikan päälle taas, niin kyllä taas vihlo niin kuin joka askel. Että saa nähdä miten käy. Huomenna ajattelin olla sen verran positiivinen, että virittää perhonkin tonne ja katsoa sitten, muuttuisiko tahti tässä hommassa. Tää järvi tässä vaikutti vähän matalalta, mutta ehkä vähän parempi yrityskin voisi olla, että ei viitti järveä syyttää. Huomenna vielä sitten 7 kilsaa ja about. Sitten pistetään leiri muutamaksi päiväksi pystyy siihen. Toivon, että selkä paranee, että pystyisi vähän oikeasti kalastelemaan. Jees. Mutta tää ilta otetaan ihan puhtaasti levon kannalta, että kello on vasta 9:30, mutta säästellään vähän voimia. Raportti päättyneen tähän.
Hieno kala. Nyt alkoi kalapadan teko. Otin tommosen 40 senttisen, vähän päälle 40 senttisen harjuksen. Ja nyt mä dokumentoin tän mun hieno kala-aterian tässä. Siellä on mun toinen kamera. Monikameratekniikka. Tolla noin. Munillehän tää varmaan menee, mutta ei se mitään. No niin, nyt on päästy kalapadan tekemisessä siihen vaiheeseen, että pitäisi nuo kalat ottaa ruodot ja muut pois. Tää kameramies täällä toi tossa, se seuraa mua innokkaasti. Sillä meni äsken vähän linssit tuossa huuruun, mutta katsotaan nyt, jos se jaksas tän session loppuun vielä. Mutta ei muuta kuin kalan kimppuun. Hyvin lähtee selkäranka irtikko. Nyt tää näyttää jo ihan lupaavalta. Nyt on päästy niin pitkälle, että on vesi rupenut kiehumaan. Kyllä. Tää vähän kauemmaksi, ettei linssimme huurtu. Seuraavaksi paketissa sanottiin, että pitää laittaa kalapata sinne sekaan. Mä en tee kaikkea kierrolla. No, jäi aika vähän kyllä seuraavaa kertaa, mutta kalapadan teko jatkuu. Ohjeessa lukee, että pitäisi olla 400 grammaa pakastekalaa, seitä tai vastaavaa. Ei oo, joutuu soveltaa. Pistetään harjusta. Ei muuta kuin ruvetaan lappaamaan sitä tonnesta kalaa. Tää on tällaista suunnilleen nyt. No siinä nyt näköjään oli ruotoja vaikka kuinka, mutta pistetään nyt sitä sinne. Pikkasen pistin tuohon suolaa. Näyttää tuo mun soppa nyt semmoiselta, että nälkä ei lähde, mutta vihaseksi voi tulla. Mutta mitä sanoo kameramies? Ei mitään. Nonni, nyt on soppa muhittanut sen verran, että eikö kokeillaan vähän miltä se maistuu. Mitä sitä tuli tehtyä? Kyllä tätä loppujen lopuksi aika paljon on, että näin yksinäiselle vaeltajalle pitäisi riittää. Ihan ok. Nää on vähän askettisia nämä ruuat aina, mutta vaimon kanssa sitten ollaan kulinarista ja nämä omat vaellukset nyt on vähän tämmösiä kärsimysnäytelmiä. Kiitos kuvaajalle. Kiitos kuvaajalle. Nyt mä rupeen tämän kameratkin ja keskityn syömään.
Kyllä. Nyt lähtee ensimmäinen varsinainen kalastuspäivä liikkeelle. Aamu on tämmönen harmaa ja näyttäisi, että on vähän sateinenkin ilma. Toivottavasti ei rupea sataa, että pystyy kuvaamaan. Taktiikka on 2 vaavan taktiikka. Kakkosluokan perhovappa, millä hoidetaan noin lähivedet noissa järvissä ja sitten virbelillä heitellään niin pitkälle kuin pystyy. Näillä eväillä pitäisi joku kala saada sitten ja katsotaan miten käy. Ei muuta kuin kamat kantoja menoksi. Pieni taktiikan vaihto. Pistin perhovapaakin striimeri, kun tuntuu striimeri toimimaan paremmin. Ja virpassa on sitten tommonen liitsi backupina, jos ei toimi tää perho.
taas paistamassa kalaa. Siinä on 48 senttinen harjus. Nyt pieni jätekatsaus tää. On 4 päivää nyt ollut täällä ja ton verran on tullut jätettä. Ei oo paljon vielä, että 7 kiloa oli mukana. En tiedä monta kiloa on jäljellä. Mutta eiköhän tämmöisen jokainen retkelle jaksa kantaa pois. Jos se kerran täytenä on tullutkin. Katsotaan vielä hetki, kun harjus pirisee. No niin, nyt jo perinteeksi noussut iltahetki. Pieni raportti tästä päivästä. Kaloja tuli muutama ihan hyvänkin kokoinen. Ja näytti olevan tuossa mestassa, että harjukset ei ollut parvissa, vaan ne oli enemmänkin, jokaisella oli oma kuoppa, missä ne oli sitten. Ja ei tullut niinku yksiltä seisomalta montaa kappaletta. Kalat tunnu tulevan uistimilla ja uppoperhoilla. Ja sen takia mä ajattelin huomista vähän alustaa, niin upposiima, perho, kolmosuppova. Sitten lentää striimeri vähän paremmin ja pidemmälle, että katsotaan miten käy. Et en tiedä miten toi kuvaushommeli nyt sitten oikein menee, että tuntuu, että koko ajan oli rajaukset pielessä ja kamera ei ollut tarkentanut. Ja no sain mä nyt tuolla mun hienolla vedenalaissysteemillä kuvattua nyt yhden hauen ainakin, että jos ei muuta. Mutta katsotaan, huomenna vielä ollaan tässä, että sit painellaan taas eteenpäin jonnekin muualle. Että katsotaan miten käy. Että toivottavasti huomenna saisi vähän paremmin kalaa, niin olisi vähän niin enemmän materiaalia sitten leikkauspöydälle. Mutta hän kiittää tästä päivästä ja rupeaa nukkumaan. Ihan kiva harjus. Tämä meinaa syödä.
Näin siinä täytyy siellä. Nätti perusharjus. Menee harjus. Ui tyynisti perhoa. Silmästä oli kiinni tuo kaveri. Pakko syödä. Uistinten huono puoli. Nonni, nyt tehdään raporttia vähän tästä paikasta. Annoin itselleni tommosen vapaa-illan ja en kalasta enkä kävele. Oon vaan paikalla ja lataa akkuja ja leikin mun leluilla. Tää on hauskaa. Joo, mutta tästä paikasta järvet on suurimmaksi osaksi matalarantaisia. Virvelilläkin kun heittää tonne, niin saa ihan tosissaan visko, että pääsee ottipituksiin asti, eikä silti taida riittää, että pitäisi mennä ihan tonne järven toiseen päähän, missä on jyrkänteitä. Mutta sen takia mä kalastelin tuossa Johkalla ja ensimmäinen joki elämässäni, missä ei ole yhtään koskea. Ei minkäännäköistä virtausta näyttänyt olevan. Jokan mutkassa kun oli kuoppa, niin tuntui olevan harjus ja aika tuollaisen niinku upporavinnon ystäviä olivat, että uistimella tuli ja striimereillä. Et tosissaan sai tehdä töitä, että sai sen yhden pintaperhoon ottamaan. Kaloja on ihan kivasti tullut, tai ei paljon, mutta niinku sen verran, että ei tarvii valittaa. Mutta ihan kalastettavaa kyllä riittäisi, jos noita järviä jaksaisi enemmänkin koluta, niin ei tätä niinku varmaan kallat ihan heti kesken loppu, että
Johka nyt on aika pienimuotoinen, että sillä pystyy tuollaisella kevyellä perhovavallakin viskelemään ihan mukavasti niinku. Ja loppuun mainittakoon vielä, että selkä, minkä kanssa oli ongelmia, niin se on tuossa kun on maannut ja kävely ilman rinkkaa, niin nyt näyttää taas hyvältä. Ei tarvitse pelätä, että pitääkö keskeyttää reissua vai ei. Että nyt odotetaan sitä vaan, että kunto loppuu. Ja ei se mitään. Nyt mä köllin tän illan ja nautin maisemista ja toivotaan, että on hyviä vesiä edessäpäin. Vakoillaan vähän minkälainen sää on nyt näin aamutuima. Näyttää ihan kivalle. Siellä kalat tukkeekö kunnolla, mutta ei kelpaa, pakko lähteä eteenpäin. Nyt jos ois siivet, lentäisin pois. Kirpos laulu, kun päästä tänne huipulle. Tuossa näkyy vähän noita mestoja, missä eilen kalasteli. En muista enää noiden järvien nimiä, mutta ja sitten tuolla Siintävistä on kävellyt nyt muutama kilsa. Pari tuntia mennyt ja kauempana näkyy Liksajärviä ja toi iso on varmaan tai onkin Jeesjärvi. Ihan sinne nyt ei olla menossa, mutta siitä vähän näkee, minkälaista maisemaa. Tämmöistä aika flättiä, että helppoa kävellä. Ja vähän pyörätä tätä kameraa vielä tosta, niin jos sinne vaikka näkyisi vähän paremmin. Ja vähän oikastaan jalustaa, noin. Die. No niin, reissuraportti jatkuu. On taas vaihteeksi 1 päivä kävelty ja ruoanteko taas edessä. Nyt vedetään ihan perussettiä. Tex-Mex-pataa ja laitetaan makaronia. Minkä nyt pois. Ja sitten kuivattuu jauhelihaa. Ja sitten mä laitoin sinne pataan kuivattuja sieniä. No, tää reissu mennyt näköjään aikamoiseksi kävelyksi. Mutta mä oonkin ekaa kertaa täällä, että pitää vähän tutkia mestoja, minkälaisia nää on. Ja tullut tosi hienoa paikkaa. Tää on joskin ulkomailla, siis kauempana kuin Norjassa. Tää on, näyttää ihan joltakin Yellowstonen kansallispuistolta. Tässä tuli niinku ensimmäisenä mieleen. Matala, se on leveä ja matala, ettei sinne mitään elämää näkynyt.
Yksi semmonen pikkurilikokoinen kala siinä oli. Mut tosiaan paljon on tullut käveltyä ja kävin tuossa ottamassa vähän kuvia tuossa järvellä ja kovin matalalta näytti nuo rannat, että en jaksanut kävellä sinne toiseen päähän Jyrkänteiden luokse. Alkaa olla niin väsyneenä kaikki lihakset, että jaksaa enää hirveästi hyppiä vapojen kanssa tuolla. Mut silti huomenna vielä jonnekin suuntaan pienemmälle järvelle, että katsomaan vähän minkä näköistä mestaa. Tuolla Siaknalsjärveä jotain sellaista tai sitten jonnekin muualle. Että katsotaan miten tää menee. Että tulee tämmönen tutkimusmatka näköjään tästä. Mutta välillä pitää tutkiakin. Tule hyvä soppa. Please. Mulla on täällä ihanteellinen syömisasento. Ruoka liikkuu vaakatasossa tosta tonne peräänpäin, kun tuppasee huuleen. Die. Se oli murha. Nonni, nyt on soppa valmista. Annetaan se vielä pikkasen tuolla olla, niin siitä tulee oikein muheva. Mä ajattelin heittää tämmösen pienen filosofisen hetken tässä. Se on jännä, kun aina kun suunnittelee näitä Lapin reissuja, niin aina haaveilee isoista kaloista ja jättisaalista ja semmosesta. Mut sitten kun paikan päällä on ruttassu menemään tuolla jänkää pitkin kunnon satsi ja joka paikkaa särkeä ja on väsynyt, niin kyllä oikeastaan nämä parhaat hetket onkin sitten nämä, kun saa lämmintä ruokaa ja pääsee lämpimään makuupussiin. Joskus käy sitten kun tuolla menee, niin käy flaksi välillä saa kaloja ja välillä ei. Ja tällä reissulla nyt on tullut vähän vähemmän, mutta aika vähän on kyllä kalastanutkin, että on aika paljon tullut käveltyä. Ja siinä meni filosofian aakkoset Lapissa. Mä oon päätynyt tämmöiselle pienelle. Tässä on tämmönen pieni lampi. Siihen laskee puroja. Kokeillaan nyt pintaperhokalastusta ja kakkosen vapa. Koko on 12 perhoja. Jos ei tossa mitään elämää näy, niin sitten uistimella tuossa tommonen 4-grammainen lusikka. Katsotaan tapahtuuko muuta. No niin, päivä 7. 7 päivää on nyt oltu. Jätekatsaus.
Jätettä on tullut ton verran. Se ei paljon paina, se jaksaa kantaa pois. Mut tuli kerta täytenäkin tänne. Päädyin tämmöiselle pienelle rautulammelle. En jaksanut matkalla kuvalla mitään. Kävi eka kerran oikeastaan silleen, että kun tulin tänne, niin oli tuikkeja ja kaikkea jutskaa näkyy tuossa pinnalla. Ja ajattelin, että kerrankin syön nyt eka ennen kuin rupeaa kalastamaan. Ja söin ja laitoin teltan pystyyn ja oli maha täyssä. Niin Rautapa lopetti syömisen saman tien kun meikäläinen otti vavat esiin, mutta saimme siitä nyt onneksi pari jujutettua, että ei ihan itsetunto mennyt kokonaan nollille. Nyt on noussut aika kova tuuli, että toivottavasti ei entele mitään hirveätä myräkkää ja kylmää tuulee ja pohjoisesta. Että katsellaan mitä tässä nyt tapahtuu sitten. Se oli lyhyt raportti, lyhyestä virsi kaunis. Odottelen uuden päivän alkua. Tein tommosia arkeologisia löytöjä. Löytyi Eisnet nuotiopaikka. Siellä oli grillattu kalanpyrstö. Kertoo entisaikojen ruokailutottumuksista. Sitten kun mä jätin tosta tonne teltan nurkkiin vähän painoa ton myräkän varalle, niin löytyi sukat. Mun jäljittäjän vaisto sanoi, että oli aika tuore ilmestys tuo nuotio. Itse en viitti ihan noin pienestä lätäköstä ottaa kalaa syötäväksi. Jätän ne ensi kertaan tai seuraaville retkeilyille, jos en itse enää koskaan tuu näihin maisemiin. Nyt on läpän taso noussut siihen pisteeseen, että on pakko mennä ulos viilentymään. Sitä tää yksinäisyys täällä, yksinäisyys ja kylmät yöt Lapin Jonkhalla tekevät. Miehestä tulee täysi idiootti.
Taas yksi päivä paketissa. Sää huononee, niin mieli paranee. Niinhän se aina näissä reissuissa menee. Täällä on tosi kylmä, semmonen 4-6 astetta. Melkoisen kova pohjoistuuli. Vaikkakin tämmöisessä pienessä kuopassa täällä, niin silti se puhaltaa aika tiukasti tuolta. Kalastelin tuossa 4 tuntia aika aamulla kovassa tuulessa tuossa puron suussa. Ajattelin, että siinä niitä kaloja täytyy olla. Ja heitin kaiken näköistä perhoa ja lippaa ja lusikkaa eikä mitään. Ja ajattelin, että kerrankin teki tää pohjoistuuli sen, että ei löydy oikein ottipeliä. Ja sitten söin ja päätin mennä huvikseni tonne toiselle puolelle järveen. Ja sieltähän niitä kaloja sitten näköjään löytyikin. Ja valitettavasti vaan satoi, että ei pystynyt kuvaamaan. Toivottavasti tästä nyt saa jonkun pienen jutska leikattua kuitenkin kasaan. Että vedenalaisella kameralla yritin taas ottaa kuvaa, mutta vähän vaikeata tuntuu olevan sekin touhua. Kalat oli pääasiassa pieniä, mutta kauniitahan noi olivat kuin mitkä. Että perholla tuli jostain syystä vain pari tärppiä ja kaikki kalat tuli oikeastaan lusikkauistimeen, jonka perässä oli perho. Eli siis uistinkalastuksen ja perhokalastuksen yhdistelmällä. Kalat ei niinkään ollut syönnillä, vaan ne niinku seurallista uistinta ja näykkistä perhoa. En tiedä mikä niinku tuossa perhongessa niinku ongelma on, että kyllä mä mielestäni niinku pystyn heittämään ihan tarpeeksi pitkälle tuolla mun kakkosenkin vavalla. Ja että uistimellakin tärpit tuli paljon lähempää kuin mistä pystyi perholla heittämään. Että ehkä se vaatii sitten tommosen tosi voimakkaan ärsykkeen siihen perhoon eteen ennen kuin se kala suostuu ottamaan. Tai sitten se on syvyysongelma, että kun pintasiimalla yritti tuossa sotkea, niin no joo, eiköhän tää mesta nyt kuitenkin on nähty, että aika pienimuotoinenhan tää on, että ja kalat on aika pieniä, että ja sitten on kuitenkin sen verran pitkä kävelymatka, tässä menee muutama päivä ennen kuin pääsee pois, niin pikkuhiljaa lähtemään tonne sivistystä kohti sitten. Katsoo nyt sitten huomenna, että jos on tämmönen sää, niin sitten todennäköisesti ainakin lähden, että tuhlaan sitten tämmöisen huonon sään kävelyyn. Hieno sää. On meikäläisen pikkuhiljaa varmaan postuttava takavasemmalle. Lumisade yllätti retkeilijä ja nyt näyttäisi, että tää on tässä, että laitoin telta sadeasentoon, otin sisäteltan pois ja nyt olisi tarkoitus vetää kunnon satsi aamupuuroa ja tykittää sitten tosi tiukkaa satsia poispäin täältä. 3 päivää menee vähintään, että pääsee pois ja tällä hetkellä tulee lunta ihan kunnolla. Nyt tulee tosi tiukat päivät, että hillitön satsi puuroa huuleen ja onneksi on ollut sen verran pihe, että on säästänyt pari energiapatukkaa, niin niillä painellaan niin pitkälle kuin pystyy. Turha. Mä oon aina ajatellut, että nämä on niin rankkoja nämä reissut, että jokainen reissu vie aina 1 viikon elämästä, mutta kunhan ei koko elämää vie 1 reissu, niin ei ole mitään hätää. Jees, mutta
Tunturitelevisio rupesi lopettamaan toimintaansa ja toivottavasti oli taas hyvä reissu noin katsojankin kannalta. Mutta meikäläinen nyt on kärsimys edessä ja katsotaan miten mun käy. Ei paljon matkalla kuvailla, se on ihan selvä juttu. Ei muuta kuin lopputekstit käyntiin. Välillä sataa lunta ja välillä paistaa aurinko. Niin se sää matkamista kouluttaa. Seitsemän tuntia kävely ihan perseestä. Kävelin sitten suoraan Espooseen. Vähän vajaa 40 kilsaa ja 11 tuntia meni. Aika haipakkaa, mutta paskaa lisääkin. Pari kertaa paistoi aurinko, mutta sitten siitä heti kun näytti hyvälle, niin 10 minuutin päästä tuli taas lunta ja vettä ja räntää sellaiseen tahtiin, ettei ole vähän aikaa nähnyt. Oli törkein kylmä, näpit aivan jäässä, aivan määrät vaatteet. Sekuntiikaan vaihtaa, se oli aivan mahtava. Hieno päätös reissulle. Mut nyt tuosta ruoka-asiosta. Ton verran tuli ruokaa takas. Siinä on pari kiloa, vähän vajaa 2 kiloa tuli syömättä olevia ruokia sen takia, kun reissu lyheni 2-3 päivää lyhyemmäksi kuin piti olla. Sitten tuosta lopusta 5,5 kilosta, mitä tuossa on, niin se muuttui 300 grammaksi jätettä. Eli ei paina paljon. Kaikkien näiden lisäksi tuli 2 tyhjää kaasupulloa ja sitten 1 puolikas jäi vielä seuraavia reissuja varten. Eli tästä pääsee sitten siihen kivaan tosiasiaan, että roskia ei ole mitään syytä jättää luontoon. Kaikki jaksaa kantaa kamansa pois sieltä. Jos 8 kiloa ottaa ruokaa mukaan ja kaikki syö, niin roskaa tulee alle 0,5 kiloa. Kaikki jaksaa sen kantaa, jos tämmönen hintelä perus suomalainen kaverikin jaksaa. Myöskin helikopteri- ja lentsikkamiehet jaksaa tuoda pois tavaransa. Sovimme näin. Luontoon ei tarvitse jättää roskia. Olkoon se tämän reissun viimeinen sana ja opetus. Tunturit eivät vaikene koskaan, mutta Espoo vaikenee seuraavaa reissua odotellessa.